malja ja vähän muitakin maljoja. Kunnes tuetaan tarvetta siirtyä jo toiseen ympäristöön, missä ikään kuin voidaan alkaa taas alusta. Neiti! Kahden dublan ensi aluksi. Tapaukset kehittyvät kuin parhaimmassakin jännityselokuvassa. Nyt saapuu ystävänne vahtimestari Arkan säikkynä kuin kauris, joka hiipi öiselle juomalähteen. Herran johtaja ja matematiikan opettaja ovat jo päässeet siihen pisteeseen, jolloin velat muuttuvat saataviksi ja päinvastoin. Ja... Hei! Terve joukkova! Minä... Ihanko minä? No totta kai, joukko on tummia vaan, herra vahtimestari. Hei vahtimestari, tule täytä lasini, vie tyhjät pullot hemmettiin. Kyllä enemmänkin juodaan, jos vain pöytää tuodaan ja laskut maksetaan, jos jaksetaan. Terve, minä olen Väiski. Terve, terve. Terve, hei. Niin herää jo unesta valtias ja käänny tutuille teille. Ja katso lapsiin maailmassa ja anna armosi heille. Sua vuottaa kukkaset umpussaan ja silmot oksillansa. Sua vuottaa siemenet mullassa maan ja kyntäjän vaulansa. Runoilija osaa pukea sanottavansa ihastuttavaan muotoon, mutta toisin taitaa olla näiden aikaisten rouvien laita. Mitäs mä sanoin? Jollei nyt vahtimestarin korvalehdet ole kuumana, niin ei sitten milloinkaan. Sinä ei. Aina humalassa tulee kotiin. Kyllä se muijalla on kans siinä kestämistä. Voi voi mun päivien. Kuinka voi piinattu ja kiusattu matematiikan opettajakaan tänä aamuna olla runollisella tuulella? Kaukana siitä. Noten huonotapaiset jukuripäät. Piirretäänpä taululle sitten tasasivuinen kolmio. Voi aikoja, voi takoja. Miten tuikki kuritonta sukupolvea? Entä meidän herramme johtaja, johtaja isolla jyllä? Johtaja ei ole vielä tullut. Johtaja ei ole tavattavissa. Johtaja on hieman ulkona. Johtaja ei sunkaan ole ulkona. Johtaja on vain myöhässä sattuneesta syystä. Terve, Väiski. Vanha kunnon Andersson, hän tein niitä sanat suusta. Tosiaankin, terve, Väiski. Mehän teimme eilen sinun kaupat, terve. Jokainen teko on kuin kiven heitto veteen, josta renkaat leviävät. Elämän teatterissa on jokaisella näyttelijäteolla oma seurauksensa. Näyttelijä saa tuomionsa arvostelijoilta ja suurelta yleisöltä. Opettaja arvostelee oppilaittensa käytöstä ja jakaa heille numerot, mutta oppilaat arvostelevat myös opettajaa. Heidän arvosanansa oli tässä tapauksessa 3 tähden arvoinen. Herra johtajakin saa oman arvostelunsa, mutta arvostelijallakin on arvostelijansa, kuten kuvasta näkyy.
Aina emme saa osaksemme hurraata ja suosion osoituksia, eikä kunnian kukko meille laulu. Mutta ottakaamme roolivihko uudestaan käteemme ja lukekaamme oma osamme paremmin, niin kuka ties meillekin kunnian kukko vielä kiekaisee.